Terveys jälleen. Niin kuin mä aiemmin video sanonut, niin mä oon kamppailut mun plantari faskitin kanssa tässä useamman viikon jo. Mut vähän kyseltiin videoa siitä, siihen liittyen, että miten mä oon päässyt siitä eroon nyt. Ja mä voisin vähän tällä videolla avata, että minkälaisia, tai mistä mä luulen, että se johtuu. Että mikä siihen johti, siihen vaivaan ja minkälaisia juttuja mä oon nyt tehnyt, että mä oon päässyt siitä eroon aika lailla. Ja sitten myöskin, että ehkä vielä, minkälaisia toimenpiteitä mä oon nyt jatkossa vielä tehdä, että se ennaltaehkäisevästi, että se vaiva ei tule takaisin. Ensinnäkin voisin vähän puhua siitä, että minkä takia mä ylipäätänsä luulen, että tämä vaiva tuli mulle. Ja sitten vähän siitä, että minkälaisia virheitä mä tein sen parantelussa. Ja niin sitten vähän lopuksi sitten se, että minkälaisia toimenpiteitä mä oon tehnyt sen eteen, että se on lähtenyt parantumaan nyt tosi hyvin. Tosi iso opetus taas siitä, että ei kannata lähteä ikin mihinkään semmoiseen, mihin ei kunnolla valmistautunut. Ja sehän tuli ton katumaratonin jälkeen, minkä mä olisin tuosta jouluaattona. Se vaiva tuli tosi pahasti tonne jalkaan. Ja mä en ollut valmistautunut siihen maratonin asianmukaisella tavalla. En ollut juossut riittävästi kilsoja. En ollut juossut riittävästi kilsoja kovilla alustoilla. Ylipäätään enkä ollut juossut riittävän spesifiä maratontreeniä ylipäätänsäkään. Mulla ei ollut riittävästi maratonvahtista juoksua tai maratonvahtista kovempaa juoksua alla. Ja mulla oli aika hyvin tiedossa se, että siinä on aika iso loukkaantumisriski, jos lähtee juoksemaan suht maksimaalista suoritusta kovilla alustalla 42 kilsaa. Ilman asianmukaista treeniä. Ja niin se oli sitten sen maratonin jälkeen tosi kipeä pari-kolme päivää, että mä en pystynyt edes kunnolla kävelee, mutta sitten pyöräily onnistui kuitenkin tosi hyvin. Ja sieltä tuli sitten pyöräytyä se eka viikko ainakin pelkästään, jonka jälkeen aloin sitten juoksee pari-kolme kertaa viikossa. Ja sillä pystyi kuitenkin juoksee jotenkuten, mutta se kipu kuitenkin tuntui siellä koko ajan. Ja ehkä isompia virheitä oli se, että mä lähdin liian aikaisin taas hölkkäämään, vaikka siellä tuli sitä kipua. Ja sitten myöskin se, että en ehkä antanut sille riittävästi lepoa ylipäätään, että lähdin vaan. Että mä tein paljon pyöräilyä, mä tein sitten, kun ei pystynyt oikein juokseen, niin sitten aloin tekemään vähän kovempia treenejä pyörällä, että pysyy edes jonkinlainen kondis yllä. Ja sitten myöskin se, että mä venyttelin ehkä sitä liikaa, joka ei ollut kovin hyvä sen parantumiselle, että sille olisi ehkä pitänyt antaa enemmän ihan totaalilepoa ja ehkä enemmän vahvistaa niitä jalkapohjan lihaksia, kun mä lähdin sitten venyttelemään niitä ehkä vähän liikaa. Ja, mutta mä voisin nyt näyttää vähän noita treenejä, niitä juttuja, mitä mä oon ylipäätänsä tehnyt tässä. Et mä oon saanut sen aika hyvin nyt parannettua siihen pisteeseen, että sillä pystyy alkaa pikkuhiljaa juoksemaan säännöllisesti. Ja ehkä isompana se, että mä oon alkanut tosi paljon, mulla on tässä tennispallo, sitten mulla on myöskin golfpallo, mikä on nyt tuolla. Mä en jaksa hakea sitä nyt, mut enemmän kuin mä oon täällä tennispallolla hieronut. Elikkä ihan se on niinku tuolla noin on se vaiva oikeastaan. Ja mä oon ihan vaan hieronut sitä tosi paljon. Ehkä ihan tälleen koko painolla mennyt siihen. Ja ollut tässä aina ehkä minuutin verran. Sit vähän hieronut ylipäätään sitä jalkapohjaa. Ja sitten pari kertaa uudestaan. Aina vähän vaihdellut tuota paikkaa. Ja sitten myöskin vähän kovempia. Sille ei oikeastaan tarvi olla edes mikään pallo, vaan voi just, jos löytää joku tämmösen kovemman hässäkän, mihin pystyy hieroa sitä. Ja se on ihan, ei oikeastaan mitään väliä. Tässäkin saa aika hyvin hierottua tätä. Tää on tämmönen
kuivatusräkki. Eli hieronta ehkä ykkösjuttu, mitä mä aloin tekemään, mikä on jeesannut siihen tosi paljon. Sitten myöskin toinen just paljasjalkajuoksu nurmikolla, mitä mä oon tehnyt, joka on tuntunut auttavan myöskin. Ja sitten kolmas juttu, mitä mä oon tehnyt, ihan niinku esimerkiksi vaikka joku matto tai joku vaate lattialla, niin mä oon vaan nostanut sen tälleen varpailla. Otetaan tosta vaikka, mulla on avain tässä. Tälleen mä oon treenannut. Vahvistanut noita jalkapohjan lihaksia. Myöskin paljasjalkainen kävely, paljasjalkainen hölkkäily. Ja sitten joka päivä mä oon tehnyt ihan perus tasajalkahyppelyä. Pari 3 minuuttia päivässä. Pari 3-4 minuuttia. Joka on tuntunut auttavan myöskin. Vahvistaa tuota plantaarifaskittia jalkapohjassa. Ja mitä muuta mä oon tehnyt? Ehkä iso virhe oli se, että mä tein liikaa sitä venyttelyä siihen alkuun. Et ehkä parempi oli nyt ottaa, vahvistaa alkuun niitä lihaksia, vahvistaa sitä plantaarifaskittia ja saada se tulehdus sieltä pois ennen kuin alkaa sitten rasittaa sitä venyttelyä liikaa. Ja nyt kun se alkaa olla suht niinku tulehdusvapaa ja lähestulkoon kivuton, niin nyt sitä voi vähän alkaa venyttelee, jota mä oon tehnyt myöskin. Eli ihan perus jalkapohjan venytys ja sitten myöskin ihan perus pohkeen venytys, eli jalkakoukussa pohjeen venytys, joka ottaa enemmänkin tänne. Mä en muista tän pohjelihaksen nimeä, mutta tänne olempaa pohkeeseen ja akillesjänteeseen enemmän. Tälleen jalkakoukussa ja sitten jalka suorana. Niin ottaa vähän tuonne ylemmäs pohkeeseen. Näissä pohjavenytyksissä kannattaa huomioida se, että toi kantapää pysyy tuolla maassa. Ja eikä siinä muuta. Et tätä mä oon vaihdellut. Jalka suorana ja jalka koukussa molempiin. Ja enemmänkin mä oon pohjetta venytellyt tuota jalkapohjaa, mutta myöskin jonkun verran tuota jalkapohjaa. Ja sitten enemmänkin mä oon vahvistanut noita jalkapohjan lihaksia, joka on tuntunut auttava. Ja sitten toi hieronta niihin kipupisteisiin, mitä siellä on. Ja musta tuntuu, että mulla oli viime talvena mulla oli tuossa vasemmassa jalassa samaa vaivaa, mutta se oli enemmänkin niinku niin kuin täällä, koko tällä niin jänteen leveydeltä se kipu. Ja se ei ollut niin vahvaa kipu. Ja siihen musta tuntuu, että auttoi enemmän venyttely. Auttoi enemmän pohkeen venyttely ja myöskin tuo jalkapohjan venyttely. Mutta nyt jotenkin tässä kohtaa, kun se oli enemmän niin tämmönen tosi spesifi kipu piste täällä kantapäässä, niin ehkä se venyttely ei ollut niin hyvä juttu tälle. Ehkä parempi oli just se hieronta tennispallolla sekä sitten vähän kovemmilla golfpallolla tai jollain kovemmalla nystyrällä ja sitten myöskin jalkapohjan vahvistaminen ja paljasjalkajuoksu ynnä muut. Ehkä ne on ne jutut, millä mä oon päässyt nyt vaivasta eroon pikkuhiljaa ja tuntuu tosi hyvä, että pääsee taas juoksen kunnolla. Pistä kysymystä kommenttiin, jos tulee jotain. Jos mut unohtuu jotain, niin voin vastailla niihin siellä kommenttikentässä. Ja toivottavasti tästä on jotain apua jollekin sentään. Ja
ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla. Ciao!